Hyvää joulua kaikki kalan naamaiset monikulttuurisuushyysärit. Teille olisi parasta, kuten tälle City Market Turtolasta ostetulle kalalle, tällainen pään irroitus. Te saatanan sontiaiset xenofiilirakastajat, maamme, mitenkä sanotaan, arvottomat loiset. Teiltä ei riitä, että teiltä otetaan säkä pois tai teidät perataan nahkoineen. Teiltä pitäisi irrottaa pää kuten tältä kalalta. Tietenkin savustus kuuluu samaan hintaan. Suomi suomalaisille terveisin hyvää valkoista joulua. Toivokaamme, että musta tulevaisuus koittuu maamme hyysärimafian, selkärangattoman Matti KGB Vanhasen, Seta-lehmän Tarja Halonen, joka myös presidenttinä on toista kautta, sekä maamme islamistien edessä kyristelevien kirkon, eduskunnan, syyttäjäviranomaisten ja erilaisten oikeusviranomaisten taholla olevien sontiaisten, jotka eivät ymmärrä, että islamin ja neekereiden maahantuonti ja sen edistäminen maassamme on kuin puukon pisto suomalaiseen selkään. Seppo Lehto, maahanmuutto- ja islamkriitikko sekä Muhammed pilakuvataiteilija välittää tämän viestin kansakunnallisena joulutervehdyksenä vuonna 2009. Jatkakaa toimissanne valkoisemman Suomen hyväksi, kuten Marsalkka Mannerheim vuonna 18. Punikit ja punaryssät monttuun. Näin toimii kunnon suomalainen.